Ja tervetuloa uuden videon pariin. Tällä viikolla meillä on vuorossa viimeinen kausiennakko top näistä sarjoista. Eli ensimmäisenä kerralla käytiin läpi La Liga, sitten seuraavalla kerralla Valioliiga, viime viikolla Serie A ja tällä viikolla viimeisenä sitten Bundesliga, eli Saksan jalkapallon pääsarja, joka starttaa tällä viikolla, nimittäin huomenna. Suoraan hallitsevan mestarin Leverkusenin ottelulla. Mutta eiköhän me mennä suoraan itse asiaan ja käydä läpi minun veikkaukset, miten Bundesliga tulee päättymään tulevalla kaudella. Ja siellä 18 minulta löytyy sarja nousija Holstein Kiel. Lyhennettyä Kiel. Ei ole oikeastaan... Mulla oli hankala ja vaikea tehtävä tehdä tämä kausiennakkovideo, koska en ihan hirveästi seuraile Bundesliigaa muuta kuin tulosten perusteella. Ja muutenkin nämä on niin tasainen, että mitä vaan voisi tapahtua mihin tahansa suuntaan. Mutta tähän minä sitten pähkäilyjen tuloksella päädyin. Ja toinen suora tippuja sarjassa on... Eli siellä 17 sijoittui tuu minun ennakossa Werder Bremen. Joo. Näin minä päätin. Ja Bundesliga tippumiskarsintaan joutuu joukkue, eli siellä 16 sijoittuva joukkue on meidän toinen sarja nousi ja eli Saint Pauli. Ja tykkään kyllä näistä molemmista nousijoista ja toivoisin, että jos edes toinen nousijoista säilyttäisi paikkansa. Joten näin perusteella heitin Saint Paulin sitten karsintaan. Ensimmäinen kuivin jaloin siellä vievä joukkue on sija 15 Union Berlin. Viime kaudella oli tosi erittäin tiukkaa Union Berlinillä Union Berlinillä oli kovin suuria haasteita pysyä sarjassa. Taisteli tiukasti tippumisesta. Joutui muistaakseni pudotuskarsintoihin, mutta voitti pudotuspelikarsinnat. Ja säilytti paikkansa Bundesliigassa. Sitä edelliset kaksi kautta ovat olleet huikeita. Eli tämä on hänen neljäs kausi putkeen. Oliko se jo... Joo, neljäs kausi, eli ensimmäisellä kaudella nopea nousu Bundesliga 2. Bundesligaan, sitten seuraavalla kaudella suoraan mestarien liigapaikalle, viime kaudella putoaminen, tai siis putoamistaistelu, ja karsintaottelusarja, miten se ottaa, karsintaottelu. Ja tällä kaudella kans mennään alaspäin roimasti. Tai pystytään samalla tasolla itse asiassa kuin viime kaudella, mihinkin viime kaudella jäätiin. Ja lähdetään kapuamaan pikkuhiljaa takaisin ylempään kastiin. Mutta siellä 14 sijoittuu minun veikkauksissani Mainz. Ei mitään sanottavaa. Mennään suoraan siellä 13, jolle Heidenheim. Joo. Ei mitään sanottavaa. Sija 12 on Wolfsburgin sijoitus tulevalla kaudella ja sen päätteeksi. Sija 11 on Wolfsburg ja sija 12 Hoffenheim. Laitan nämä nyt tähän. Kummassa kaudella ei mitään sanottavaa. Eli nähdään hetken kuluttua siellä 10.
Ja eli siellä 10 sijoittuu Bokum. Josta ei jälleen kerran myöskään ole mitään sanottavaa. Ja siellä 9 sijoittuu joukkue Augsburg. Siellä 8 sijoittuu Freiburg. Siellä 7 Borussia Mönchengladbach. Siellä 6 Frankfurt. Siellä 5 Stuttgart. Siellä 4 Leipzig. Joo. Ja sitten mitalisijoitukset, eli pronssia pokkaa tulevan kauden päätteeksi Dortmund. Hopea siellä jää viime kauden tapaan Bayern München. Ja kultaa viime kauden tapaan loppaa Bayern Leverkusen, jossa pelaa suomalaismaailmanvahti Lukas Radetski. Tosiaan tässä oli mun veikkaukset siellä 18 Kiel, 17 Werder Bremen, 16 St. Pauli, 15 Union Berlin, 14 Mainz, 13 Heidenheim, 12 Hoffenheim. Sitten siellä 11 Wolfsburg, 10 Bochum, 9 Augsburg, 8 Freiburg, 7 Mönchengladbach, 6 Frankfurt, 5 Stuttgart, 4 Leipzig, 3 Dortmund, 2 München, ja mestaruuden vie tulevalla kauden päätteeksi Bayer Leverkusen. Okei, tosiaan tässä oli meidän mun kaikki sarjataulukkoveikkaukset. Ja tästä sitten jatketaan samaan tapaan ensi viikolla Laikan kotipaita arvostelu videolla. Tähän väliin pitää sanoa, että se sitten tyssää tämä tahti. Ensin sitten seuraavalla ensi viikon jälkeen, kun tulee se Laikan kotipaita video, niin otetaan siihen väliin. Sitten sen jälkeen tulee SM Liiga kausiennakko. Ja sitten jatkuu taas Valioliiga kotipaidat ja niin edelleen. Mutta ensi viikkoon ja moi moi!